Liemsikeittiössä osa 1, Anjo. No niin, tervetuloa rakkaat katselijat Liemsikeittiössä ensimmäisen YouTube-jaksoon. Me tänään tehdään carbonaraa Liemisen tyyliin. Ja tosiaan meillä on carbonara, yksinkertainen ruoka. Ja tässä on tämmöisiä muutamia poikkeuksia alkuperäiseen. Normaalisti sitä tehtäisiin pancetasta tai guancialesta, joka on tämmöistä cured pork jaw. Mä puhun vähän englantia, koska on niin international. Mutta tänään tehdään ihan tälleen pekonista, koska se on helpommin saatavissa. Mulla on täällä valmiiksi jo pastavesi kiehumassa, niin voidaan alkaa sitä hommi saman tien. Ensimmäisenä mitä me tehdään, niin me lähdetään siitä, että paistetaan tää pekoni. Ja siinä oikeastaan mitään muuta oikeastaan erikoista kikkaa kuin, että paistetaan se kohtalaisen kuumalla pannulla. Ja niin kuin näette tässä pekonissa, niin tässä on kohtia, jos on enemmän rasvaa ja sitten vähemmän rasvaa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että nämä kypsyy eri aikaa. Niin mitä mä tykkään tehdä, niin on se, että mä leikkaan tän tästä saksilla suurin piirtein sillä, että toi rasvainen puoli ja sitten tää niinku liinimpi puoli on tässä näin. Ja silloin me saadaan tehtyä se, että kun ne kypsyy eri aikaan, niin me voidaan nostaa ne tuolta ja me saadaan sellainen crispy pekoni siitä. Elikkä sitten ei tuu silleen, että se on niinku jostain kohti kypsä ja jostain kohti ihan se ällölöllä. Koska ällölöllä pekoni ei mene jatkoon. Ainakaan Liemisen keittiössä. Saksassa on ihan siis loistava ruoanlaittoväline, apuväline. On sen jostain korealaisesta videoista bongannut. Se on korealaisessa keittiössä lähes yhtä yleinen keittiöväline kuin veitsi. Tyypiksi me grillataan. Tässä grillaamme pekonia. Paistetaan tää pekoni eka on se, että yritetään käyttää tästä mahdollisimman vähän niinku rasvaa, koska tästä tulee rasvainen anyway. Silloin kun me paistetaan vähän sipulia tähän sekaan, siinä on valmiiksi jo hyvän makuinen rasva tässä meillä pannussa. Hyvänlaatuinen pasta tietenkin on nyt olennainen osa tätä, ja nyt kun meillä on pekonit hyvää vauhtia tulossa, niin me voidaan laittaa tää tänne tulille kanssa. Eli kun mulla on tossa vesi, missä on nyt suolaa. Suolan määrä on sellainen, että se voisi olla niinku noin suurin piirtein yhtä suolasta kuin Välimeren vesi. Elikkä jos haluaa polttaa kielen nyt saman tien, niin voi kokeilla maistaa. Eikä tarvii vähän vielä suolaa. Elikkä jos joku on joskus dyykannut Välimereen, saanut sellaisen suolaisen hörpyn siitä, niin se on vähän... Pyritään semmoiseen samantyyppiseen suolaisuusasteeseen, niin sit tulee hyvä vastas eikä siellä tuimaksi, niin kuin meillä sanotaan. Sitten kierretään tää pasta jengalle. Saukee nätisti noin. Käännettyy nää tihdeillä, jotka on ehdottomasti kanssa näistä keittiövälineistä erittäin tärkeää. Pöydätetään tonne. Ei ihan sillä, että se räjähtää tuimaksi, mutta kuitenkin se porisee tossa kivasti. Täällä meillä on kanssa ihan hyvin nää pekonitaikonut tulee. Niin kuin huomaatte, että tässä on osa näistä on, vaikka me samaan aikaan laitettu, niin osa näistä on ihan jo melkein valmiita ja osa on vielä ihan raakoja. Noin. Voidaan ottaa niille itse asiassa lautanen valmiiksi. Ja kun tulee tuo talouspaperin päälle nää mokamaan, niin se imeytyy ylimääräisen kosteella ja se pysyy mahdollisimman rapeana. Ja sitten kun tää pekoni on kypsä, niin se alkaa kuplia tästä päältä. Elikkä siinä alkaa muodostua tämmösiä kuplia. Silloin se tietää, että se on niinku kypsä. Ja otetaan ne tähän talteen, sitä mukaan kun ne kypsyy tossa noin. Okei, sitten me voidaan alkaa tekemään tätä soossia, että tähän tällaisen alkuperäistyyppiseen carbonaraan ei tuu kermaa, vaan se kerma on tänne amerikkalainen lisäys. Vaan se kermasuus tulee keltuaisesta ja parmesaanin sekoituksesta. Ja noin. Ja jos sinne menee vähän valkuaista tai se tumaa, se ei haittaa. Semmonen piti sanoa, että tässä on siis aivan loistava vege-versio myös.
Vaihdetaan tää pekoni esimerkiksi kanttereille, eli jos on kantterillikausi tai ehkä vaikka siennikielto. Nyt meillä on tästä 2 keltaista. Mä laitan sinne parmesaania about saman verran. Tästä tulee tällainen tahna. Tätä kun maistaa, niin on tosi hyvä kermanen täyteläinen. Mutta se vaatii aika reilusti suolaa. Laitetaan vähän pippuria. Nyt meillä on tänne 3 minsaa tossa kellossa, niin otan vielä snadin sipulin. Vähän saa ehkä enemmän väriä kuin italialainen olisi toivonut, mutta nyt ollaan Suomen maalla. Laitan snadisti sipuliin suolaan. Nyt minä pekonilla usein käy. Tää talouspaperi imee tän ylimääräisen rasvan. Mä laitan nää usein tälle pannulle, tälle kuivalle puolelle takas. Uudestaan lämpenemään. Tavallaan uudestaan menee krispiksi. Ne on vähän niinku vähän nahkeita. Meillä on tässä koristusta varten ruohosipulia. Sitten voi leikkaa tähän skidistä valmiiksi. Eli tää ruoan asettelu on yksi tärkeä osa, millä saadaan siitä ruoasta vielä myös visuaalisesti houkuttelevaa. Ja Japanissa on sellainen ohjenuora, että ruoka-annoksessa kuuluisi olla 5 eri väriä. Ja sen mukaan kun menee, niin yleensä saa kivan näköisen annoksen. Voi laittaa vähän jonkun sriracha punnun tai chilifleikkejä tai ruohosipulia tai joku muun yrtin. Ja se antaa siihen usein just sen kivan viimeisen. Ja nyt me tuli nää pastat täältä voita. Pyöräyttää sen tänne sekaan. Pikkasen parmesaania kanssa. Noin. Mikä on tärkeää maistaa suola tässä kohtaa, koska jos tässä on liian vähän suolaa, sulla on ihan täydellinen kastike, niin kuin sulla on. Niin sitten se pasta on alisuolasta, eli kuimaa, niin silloin se vie koko sen sun hyvän kastikkeen maun. Okei, nyt meillä on tässä pannulla nämä uudestaan krispineet pekonit. Leikkaan ne tästä näin. Ei tarvii huolia, vaikka osuu metalli tähän tai terävät sakset tähän pintaan, koska tää on tämmönen hiiliteräspannu, mikä on tosi hyvä ja kestää. Sekoitetaan tää sipulin kanssa näin. Sipulit saa vähän enemmän väriä kuin ehkä ajatuksena, mutta se ei nyt haittaa tällä kertaa niin hirveästi. Edetään aika ripeästi. Mulla on tää keltois parmesaani kastike täällä. Ja sekoitetaan se tänne joukkoon aika tälleen vimmatusti. Noin, nyt se on tekässä siellä. Laitetaan nää pekoni, sipuli, asia sinne. Ja sitten me nostellaan tätä kaikki sekaisin. Ja sit pleitataan. Okei, eli tässä on nyt pasta. Siinä on vähän parmesani päällä. Pistää vielä snadi ruohosipuli. Lopuksi oliiviöljy, niin meillä on valmis. Bon appetitos ja ensi kertaan.